Klaasi taas. Jalad tugevasti. Üks, kaks, kolm, apusta ruumi. Работай! Tukeva asema sitten. Käisin siellä salaa tekemässä jopa tricepsit. Ja mä näytän nyt yhden tricepsin sellaisen, se on ollut kerkeä kantata, se on mini-monsterin tuppet. Ja vattakaa kun ihan pumppi siinä tulee. Samassa on se trendi, että niille rasket harjoitukset jopa alla. Hoppa! Se dömpää ylemmällä aika kovasti. Vähän tempoa. Suurten biitsepsien salatus, väikset rasmuset. Kyllä tässä on. Ja no juu. Siinä on viimeinen jama tricepsille. Tähän ne natukke venittää, että saa sen mun elastisemmaksi, pitkemmäksi lihaset ja sama tricepsi. Se kettaa auttaa se koordinaatio harjoittamisessa. Natukke eteen puoleen. Masin tuli kaasa. Jaa.
Sinu pärast peab kõik masinad kruvidega kinni laskma. See on tänane treening. Kuidas nüüd ta kätetega? What's up? Mitä helvettiä, kas 90 on liikaa?